Tervetuloa seuraamaan videota, jossa vieraana muun muassa Roni Back, Miisa, Thomas ja Joona Helman. Tämä on video, jossa kerrotaan ihmisistä Tube-kanavien takana. Tämä on kuvattu valtaosin maaliskuussa ja mä teen sen vasta nytten. Lähdetään kysymään kysymyksiä. Mä itse aloitin videon teon siitä, kun mulla oli tylsää mökillä vuonna 2012. Mä kuvasin siis päivittäin videoita mun elämästä mökillä. Se oli joku 2015, mä katsoin jotain brittitubea, jotain FIFA-videoita tyyliin. Ja sitten tietysti rupesin seurustelemaan Miisan kanssa, niin sit se sitten lopulta lähti. Aloitin vuonna 2013, kun näin söpöjä brittipoikia tekemässä videoita. En osannut laulaa, teatterikorkeakoulussa ei avautunut ovet ja en pystynyt olemaan hän, joten sitten vaan YouTube heittää hyvä jerry. Mä aloin tubettamaan 18-vuotiaana oikeastaan sen takia, että mä tykkäsin tosi paljon pelata tietokoneella ja mä mietin, että olisi kiva, että se olisi mun ammatti, joten tubetus oli vähän niin kuin ainoa vaihtoehto. Ehkä joku 2 vuotta sitten mulla oli joku 120 kiloa tilaajia. Ei muuta, että sillä on rahaa sen verran. Rupesi jotain keissejä tulee ja tavallaan opiskelin siinä sivussa, niin ei ollut ikinä mitään painetta tavallaan, että tällä on nyt pakko elää ja pärjätä. Mä pystyin tekemään some-ammatikseni muistaakseni jo vuonna 2015. Mä aloitin silloin mun opinnot ja tajusin, että mä en saa opintotukea, koska tubesta tuli sen verran rahaa. Mä aloitin 2016 syksyllä, niin ehkä joskus 2017 kesällä. Mä lopetin päivätyöt ja uskoin unelmiini. Pitääkö tulla usko itseäsi? Missä olit töissä? Mä olin Heses, mä olin kahvilas, mä ravintolatyöntekijä ollut. Mä tajusin, että tästä voisi tulla mun ammattiin muistaakseni vuonna 2016, kun mä liityin Splayhin ja ne alkoi ehdottaa mulle kaikenlaisia yhteistyödiilejä. Ennen sitä mainostulot oli ollut maksimissaan 800 €, että ei se oikein vaikuttanut siltä, että tästä saisi työtä. 2014 eteenpäin rupesi tulemaan semmosia yhteistyötä, mistä sai ihan rahaa. Ja sit varmasti myös YouTuben avulla mä pääsin just Yle Summeriin juontamaan. No siis viime syksynä, kun mä olin TTK:ssa ja julkaisin videon meikit aivan levinneenä yhden tanssin jälkeen, joka oli mennyt vähän päin mäntyä, niin sitä mä kyllä mietin, koska mä olin niin haavoittuvaisessa asemassa siinä, että jotenkin jännitti kyllä, mutta sitten kaikki olikin silleen ihanaa. Silloin 2017 mä miettisin, kun mä eka kertaa vähän pistin herkkuu suuhun YouTubessa, niin siitä mä olin vähän silleen, että onks tää, että mitä? Joo, kyllä tiiäks herkut natsaa, mutta onks se sit oikeesti mun juttu, mutta sit yhtäkkiä siitä tulikin mun koko kanava. Voi kuule, tämmösiä videoita mulla riittää todella paljon. Esimerkiksi mun kanavan katsotuin video, kun mä menin Lintsille, Pinkku Pinskun, Roposen ja ketä kaikkea siellä nyt olikaan. Sitten mä julkaisin sen videon, mä mietin, että ehkä hirveen monta ei kiinnosta ja nyt se on tosiaan katsotuin video. En. Mä aina alitan. Milloin sä koit ylittänees itses? Joka päivä, kun mä nousin sängystä. Toi oli hyvä, mennään eteenpäin. No kyllä se varmaan on siinä vaiheessa, kun on tehnyt jotain ekoja puhekeikkoja ja tällaista niin kuin ihmisten eessä, niin kyllä se on ehkä sit kuitenkin se hetki, missä on silleen konkreettisesti nähnyt sen, että okei, tätä jengiä on ja sitten tavallaan, että näille pitää nyt tässä livenä jotain niin kuin tarjotakin. Niin mä juonsin semmosen pitkän livestriimin Emma Gaalan Bäkkäriltä 2019. Mulla oli varmaan joku 6 tunnin setti. Mä haastattelin eri artisteja siellä, katsottiin vähän mikä meininki siellä on. Niin sen jälkeen mulla oli kyllä semmonen Euroopan omistaja fiilis, ei vitse, että mua jännitti ihan sikan tää, että miten tää tulee menemään, tää on live ja kaikkea, mutta tosi hyvin se meni. Musta tuntuu, että ehkä silloin, kun tuli tää vaikuttajalistaus, että mä olin 100 Suomen vaikutusvaltaisimman ihmisen joukossa, niin se on varmaan sellainen hienoin saavutus. Mä oon tehnyt mun kanavalla aika paljon tämmösiä itsensä ylittämisjuttuja, kuten vaikka Rubikin kuutio on tein veden alla ja hyppäsin 10 miehen sylissä ja pyöräilin Lappiin. Mutta kaikista eniten, mitä mä jännitin ja mistä mä olin loppujen lopuksi tosi ylpeä, oli kun mä kuvasin videon Sauli Niinistön kanssa. Jotenkin siinä tuntui, että on koko niinku Suomi-tuben maine mun käsissä. Jos mä nyt mokaan tai jotenkin, niin sit menee kaikki pieleen, mut ei kai mennyt. Mulla on ollut aika monta tämmöstä vaihetta, että mä en oo tehnyt yhtäkään videota ja on ollut vähän niinku motivaatio hukassa. Mut siitä pitää kyllä nostaa hattua jengille, että silti vaikka mulla on ollut kuinka monta tämmöstä taukoa, kun mä en oo tehnyt mitään ja näyttää, että nyt tää oli tässä, niin silti jengi jaksaa kiinnostaa. Aina ne ihmiset taas löytää mun sisällön. Se menee sellaisissa ajanjaksoissa, että välillä on hirveän hyvä flow ja sitten välillä tulee aivan sellainen, että tää on ihan perseestä. En mä tiedä, ei mulla koskaan ollut niin väkevää sellaista, että tää on niin kuin, että nyt tää loppu. Sellaista hetkeä mulla ei ole ollut. Kyllä se joka vuodessa pari kertaa tulee silloin, kun on paska fiilis ja syksy ja työt stressaalista aina silleen, että onks tätä arvosta? Siis varmaan monta kertaa, mutta kyllä mä sanoisin, että ehkä vaikeimpia aikoja oli jopa ne,
kun nämä juorupalstat tuli Suomeen ja siellä alettiin niin kuin meikäläisten asioita setvimään, niin se tuntui kyllä tosi pahalta, mutta sitten mä tajusin, että mun ei tarvitse lukea niitä, niin sitten siitä pääsi eteenpäin. Kuitenkin vaikka tekee julkista työtä, niin mä päätän itse sen, minkä verran mä kerron itsestäni, mutta sitten jos sinne vedetäänkin jotain, mitä mä en ole kertonut, niin musta se on vaan tosi epäreilua. No onko sulla jotain juttua, mistä sä oot katkera, että vaikka joku idea, mistä, minkä joku on ehtinyt tekemään sua ennen, vähän niin kuin My Day-kliseet? No vähän niin kuin, me itse asiassa puhuttiin siitä tänään, siitä My Day-kliseistä, minkä sä silti julkaisit. Mä oon vähän old school ja siinä, että mä en ehkä julkaise, jos mä oon tehnyt valmiiksi. Mä olin tehnyt sen viikkosi aikaisemmin, ja sit mä olin vaan, että mä en jaksa leikkaa tätä. Tää on selittelyä. Sit mä katsoin, että mitä vittu. Mä julkaisin tyyli päivän mun jälkeen. Niin. Ja mä muistan, että sä vielä tyyli jossain storissa sanot, että mä tiedän, tää just julkaistiin, mutta mä laitan tän silmiin. No tämä. Tämähän se ois. Mua ehkä pelottaa se, että joku saisi musta vääränlaisen kuvan, mikä mä oikeasti oon. Mua ehkä kaikista eniten pelottaa se, että mulla loppuu aika, koska mulla on kaikki asiat, mitä mä haluan tehdä ja saavuttaa. Ja joka päivä musta tulee vanhempi ja joka päivä mä lähestyn sitä hetkeä, kun mä en ehkä pysty tehdä kaikkea enää. Mua ehkä pelottaa se, että mä joskus vanhempana tajuan, että ei helkkari, että mä oon paljastanut itsestäni aivan liikaa. Että miksi mä oon tehnyt tän kaikki nämä vuodet. Että yhtäkkiä mä niinku alkaisin katua tätä kaikkea. Vielä niin ei ole käynyt, mutta se olisi ihan hirveä, että joskus 45-vuotiaana olisi silleen, että ei hitto, miksi mä oon kertonut tämän kaiken? Mikä sua pelottaa? Mua pelottaa se, että jollakin My Day-videolla vahingossa heppi heilahtaa jonkun heijastavan pinnan kautta ja sit se on siinä. Siis oikeesti se, kun jengi ottaa jostain kylvystä kuvia, niin eikö niitä pelota, että sieltä näkyy jotkut tissit? Palataan ehkä vuoteen 2013 tai 2014. Semmonen organisaatio kuin Nuorisolinkki, taisi olla sen nimi, tilasi multa niin kuin joka viikko yhden videon, mistä mä sain 50€. Ja mä olin silleen, että oh my god, mä saan 50€ yhdestä videosta. Mulla menee niin kuin ehkä päivä tai kaksi tehdä yksi video ja mä saan siitä 50€. Käytännössä mun piti puhua jostain nuoria ehkä valistavasta aiheesta, kuten vaikka tupakasta. Ja sitten ne maksoi mulle 50€ siitä. Ensimmäinen kaupallinen yhteistyö, mistä mä sain ihan niinku rahaa, oli jonkun kauppakeskuksen kanssa. Ne oli uudistanut jotain juttuja ja sitten mun piti mennä sinne kuvata video. 2014. Mutta sitä ennen mä olin saanut jotain niinku ilmaisia tuotteita. Tiedätkö, silleen kaksi sormusta, jotain rihkamasormusta. Mun eka kamppis oli itse asiassa, se oli joku joulukamppis. Promotti jotain joulutuotteita. Tuliko paljon massia? Kyllä sen nelinumeroinen oli. Ai sun eka kaupallinen yhteistyö. Eka setti. 2011 oli mun ensimmäinen yhteistyö. Mä tein tämmösiä perinteisiä. Tänään olisi testissä tämmönen pakastepizzatuote. Niin mä tein testi jostain Jaffan uutuusmausta. Ja sit mä sain viestiä joltain Jaffan markkinointityypiltä, että hei, magee video. Voitaisko me vaikka jakaa se meidän Facebookissa? Me lähetetään sulle tämmönen pikku kesäkassi. Sit siellä oli just joku kaksi neppisautoa ja semmoset pahviset matkakaiuttimet. En mä tiedä, että mitä siitä nyt niinku kukaan hyöty tai mitään, mutta se oli vaan siisti juttu. Ehkä se editin määrä, että jengi saa aina vaan ilmoituksia, että uusi video on tippunut tubeen, mutta ne ei aina ehkä taju sitä, että kuinka paljon me ollaan pistetty duunia sen eteen, että se video on ulkona. Mä stressaan loppujen lopuksi aika paljon kaikki mun työhön liittyviä asioita. En mä totta kai halua puhua siitä tai olla semmonen, tervetuloa katsomaan mun video, missä mä kerron kaikista mun ongelmista ja kaikista asioista, mistä mä stressaan. Tosi paljon on erilaista vaiheilua ja miettii, että no mitä jengi on oikein musta mieltä ja mitä jos mä teen tämmösen videon, toimiiks tää? Mä pidän aika paljon sisällä sellaisia niin kuin kaikkia oikeasti itselle henkilökohtaisia asioita, että aika vähänkään ihmiset näkee päälle päin. Että sieltä tulee just, että milloin tulee uutta videoa ja sit itse on silleen, että no tässä on paristaa muuta juttua nyt päällä. Mä vihaan sitä, että meidän työtä ei arvosteta tarpeeksi, koska oikeasti me ollaan yrittäjiä, meikäläinenkin pyörittää tämmöistä yhden naisen tuotantoyhtiöä, niin sitä ei niinku osata arvostaa. Nähdään pintaliito tubettajina, ketkä ei oikeasti tee mitään. Mutta tässäkin niinku on tullut työskenneltyä tosi isojen brändien kanssa ja se vaatii ihan hirveästi sellaista taustatyötä, mikä ei näy päälle päin, että ne hommat saadaan sujumaan. Mikäli se, että väsyttää työpäivän jälkeen, on mittari sille, että onko se duuni oikeeta vai ei, niin kyllä mua on väsyttänyt aika paljon. Kyllä mä varmaan tuun tekee somen parissa jotain. Kyllä tää on niin mun juttu, että en mä tästä luovu.
Mut ehkä katsotaan, en mä tiedä. Mä toivon, että ainakin seuraavan ehkä 10 vuoden ajan mä teen näitä juttuja. Koko ajan tulee kuitenkin uusia mahdollisuuksia ja hommat etenee. Mä alun perin aloin kuvaa pelivideoita kotona ja sit yhtäkkiä mä kuvasin omaa naamaani ja nyt on studiot ja toimistot ja työntekijät, että kyllä tässä koko ajan niinku on jotain uusia asioita, mitä voi tehdä. Samaan aikaan mä oon tässä kuitenkin oppinut kaikenlaisia uusia taitoja, mitä voisit käyttää tulevaisuudessa, kuten vaikka johtamista, julkista puhumista, editointia, esiintymistä, konseptointia, ideointia. Ja mä oon tehnyt tässä ohella paljon muitakin hommia, että on just toi musahomma, mitä mä duunaan, ja sit on jotain leikkaushommia, että mä oon käynyt leikkaamassa jotain sarjaa tai jotain dokkaria. Mikäli en vaikka loppuelämääni olisi kamera edessä, niin ehkä sitten kamera takana jossain muissa hommissa. Ehkä joku kerta, joku oma vaatemallista, mutta mä en osaa vaan tehdä mitään käsiä. Niin kuin, mä näen vaatteen, mutta en mä tiedä, miten se käsillä tehdään. Mä en oo ikinä ollut sellainen dream big äijä, että enemmän se on sellaisia niin kuin, lyhyitä tavoitteita. Mä oon tykännyt podcast-hommista, niin tavallaan siitä niin kuin, joku tiedätkö, radio-ohjelma olisi ihan jees. Mutta en mä niin kuin, tavallaan se on tyhmä sanoa, koska mä aktiivisesti tavoittelin sitä millään tavalla tällä hetkellä, mutta se, ehkä se olisi joku sellainen. Mun unelma on, että mulla olisi tiimi. Mulla olisi assari, mulla olisi kuvaaja, mulla olisi leikkaaja. Kokki, siivooja, puutarhuri, siis kaikki tällaiset. Se olisi niin kuin elämää. Mulla oli ennen hirveästi kaikenlaisia someunelmia, kuten vaikka jotain tilaajamääriä sun muuta, mutta ehkä nämä mun unelmat on nykyään vähän semmosia laajempia käsitteitä, että mä haluan olla joka päivä terve ja onnellinen. Ja yksi asia, mitä mä ihmettelen, on se, että vanhat koulukaudet jostain alastettu ja sanoo silleen, että hei, Joona, muistaksä mut? Mä oon silleen, että miksi mä en muistais? Sä kiusasit mua koulussa, kiusasit varmaan edelleenkin, mutta kyllä mä edelleen muistan sut. Mutta se on oikeesti, tuleeko sulla tolleen, että niinku joku vanha koulukaveri silleen, että muistatko sä tume mut? Kyllä mulla tuli eilen ja mulla tuli semmonen keissi siinä, että mut muistitko sä, kyllä mä ainakin muistan ne hetket. Mä muistanut sen nimeen, mä tiesin kuka se äijä oli ja mä olin just miettinyt sitä äijää. Ihmiset ajattelee, että me somettajat ei muistella mitään meidän elämästä ennen somea. Että meillä olisi tapahtunut vaan joku niinku tyhjennys, että kaikki mitä tapahtuisi ennen meidän YouTube-kanavaa, niin ei se enää kuulu meidän elämää. Ei se ole noin. Musta tuntuu, että jotenkin sitä vaan kyseenalaistetaan edelleen, että miksi ketään kiinnostaa tavallinen elämä. Mä en itse seuraa oikeastaan mitään My Day-hommaa, mä en seuraa mitään niinku silleen storea aktiivisesti, että mitä jengi tekee päivittäin. Niin musta tuntuu, että mun on hirveän vaikea hahmottaa, että okei, jos mä laitan tää ulos, niin miksi jengiä nyt kiinnostaa tää homma? Kerros kommenteissa. Let me know. Hän kyseenalaistaa. No niin, siinä meni pohja tältäkin. Jengi ei tykkää kaupallisista yhteistyöpostauksista, tai siis paina niinku laikkia. Sä voit ihan huviksen käydä katsomassa kenen tahansa vaikuttajan IG-fiidiä, niin sä näet ehkä tykkäysten perusteella jo, että onks tää kyseinen postaus kaupallinen yhteistyö vai ei. Et aina jos siinä lukee kaupallinen yhteistyö, jengi ei reagoi siihen. Jengi skippaa sen. Mut mun mielestä ihan niinku silleen solidaarisuudesta, aina jos mä näen mun fiidissä niinku kaupallisen yhteistyö, mä käyn heittää sille laikkiin, koska se ruokkii algoritmia ja sen avulla se tyyppi voi varmaan tulevaisuudessakin tehdä kaupallisia postauksia. Sitäkin mä välillä ihmettelen, miksei kukaan ikinä kommentoi mun kuviin mitään. Onks kommentointi kuollu? Tai sit mulla on vaan huonoja kuvia? Mä ihmettelen sitä, että joskus jotkut äijät tulee pyytää multa yhteiskuvaa ja ne sanoo, että tää tulee vaan mun pikkusiskolle tää kuva. Mut sit niitten kädet tärisee ihan hirveesti ja ne on ihan hiessä jostain syystä, että sitä mä en jotenkin ymmärrä. Siinäpä oli meidän kyssärit tältä erää. Kiitos paljon kaikille tubettajille. Kiitos Miisa, Tomas, Joona ja Roni. Kerro tosiaan kommentteihin, että mitä olit tästä mieltä, koska näitähän voisi tehdä kyllä lisää eri tubettajien kanssa. Nähdään seuraavalla videolla. Se on nytten heippulis hei, moikkelis moi. Sä oot varmaan sulkenut tämän videon jo, että tässä mä nyt turhaan juttelen. Ei kai siinä. Moi moi. Haluatko sanoa tähän loppuun jotain? En. Oli siinä.